No terve, terve ja heipä heite kaikki kiimaset murrehirmut siellä ruvun takana näitä karvattomat apin. Tuota, ihan semmoisella asialla kun lähdin tässä liikenteeseen, jos jollakin on jonkunnäköistä kysyttävää, niin totta kai voi kysyä aina. Kertokaa vähän, mistä meitsi voisi alkaa kertoa teille, jos ei ole mitään tietämystä asiasta. Ja, ja, totta kai tykätkää videoista ja tilaakkaa niitä. Et jos nyt oikeasti tykkäätte, niin tykätkää. Jos ette tykkää, niin äläkää tykätkää. Dislike or vittu like, en tiedä vittu. Ei oo englannin taito oikein meitsillä hallussa. No kuitenkin, ja jakaakaa ihmeessä näitä videoita, niin saa katsojalukua vähän isommaksi ja sitten tietenkin tulee aina mielenkiintoisempia keskusteluaiheita. Eli sinne vaan YouTubeen ja lähettäkää viestejä ja kommentoikaa videoita. Ja jakakaa niitä tietenkin ihmeessä. Ei mulla muuta tässä ollutkaan tänään, tälle aamulle. Että meitsi lähtee kahvin keittoon ja kahtoo sitten tässä mille rupiaa. Kiitti ja kuitti.